Minkälaisesta hoidosta tässä on kyse? Tässä on kyse erittäin tehokkaasta kasvojen kohotushoidosta. Ja tässä hoidossa kohdistetaan tämä ultraäänienergia tosiaan sinne ihon syvimpään kerrokseen. Eli tässä mä menen pikkuhiljaa otsaa kohden ylös, pieniä polttopisteitä tehdään. Ja tosiaan se iho alkaa tässä nyt sitten parantaa itse itseään ja iho alkaa kiinteytyä. Mutta tässä tehdään nyt siis vaan otsa-alue? Tässä tehdään vaan otsa-alue, kyllä. Mitä muita alueita käsitellään näin yksittäisesti? Tässä voidaan käsitellä kaula, leuan alus, sitten posket, silmän ympärysalus ja huulten ympärys. Kenelle sä, Päivi, tätä suosittelisit tätä hoitoa? Onko siihen jotain tiettyä ikähaarukkaa vai? No ihan, ihohan alkaa vanhentua 25-30-vuotiaana, että silloin alkaa jo ensimmäisen ikääntymisen merkkejä näkyä. 25-30? Joo. No niin. Oliko se siinä? Se oli nyt siinä. Yes. Kyllä. Tuntuuko enää mitään? Tuntuu, täällä vasemmalla puolella tuntuu tuolla niin kuin kulmakarva yläpuolella, mutta se tuntuu tosi syvällä. Mut siellä onkin pahat rypyt. Hyvä, hienosti. Kiitos. Kiitos. Nyt vaan tuloksia odottelemaan sitten. Eliksiirin kumppani on Suomen kosmetologien yhdistys SKY.